On hienoa, että saan olla sanomassa muutaman sanan Anusta. Olen oppinut Anun tuntemaan täällä eduskunnassa tekemisen kautta. Olemme olleet ajamassa peruskouluihin koodausta ja lopputuloksena on se, että suomalaisiin peruskouluihin on tulossa perusopetussuunnitelmien sisälle koodaus. Tämä on yksi esimerkki siitä, kuinka politiikka ei ole pelkkiä sanoja, vaan se on ennen kaikkea tekemistä. Sitä Anu osaa.